Joo, moro! Tuolla TikTokin puolella kyseltiin jonkun verran, että alkaisin tästä Soarerista tekemään jonkinnäköistä sarjaa tänne YouTuben puolelle. Kun mä rakentelen tätä, niin ruvetaan väsäämään. Mähän ostin tän Soarerin tosiaan rullaavana koppana ja tänne pitäisi istutella tällainen Mersun 111 turbon kanssa ja siellä on sit 6 loviin manuaali CDI-loota ja tää moottorihan on mulle siitä tuttu moottori, että mulla on ollut tossa mun höntsädriftinkin autos 36 kompaktissa tää pari kesää tää sama moottori ja se kompakti pääsi nyt eläkkeelle ja tulis tällainen Soareri tilalle. Nämä on tosiaan todettu ihan järkeviksi moottoreiksi nämä M111 on turkonkaan, että niistä saa ihan mukavat määrät tehoa pihalle, sellainen 350-400 heppaa aika vaivattomasti ja halpoja kuin mitkä, niin siitä mukavia, että ei näillä palkoilla niin ei ruvella jiitsetaan rakentelemaan, niin tollanen tonne ja tän jakson agendaanhan meillä olisi, että tehtäis tollaset koneen kannakkeet. Ne on tänne pikkasen kerennyt mallailla tollasia levyjä ja niitä ei ole vielä hiposteltu kuntoon, mutta kumminkin tollaset palaset tonne pitäisi väliin tehdä vähän putkea. Että tää kone on nyt siinä paikallaan, mikä tää tulee jäämään. Ja täällä oli pakosarja, jätin tohon kun nyppäsin pois tuolta Pemarista niin tän paikalleen, niin näin tästä suoraan, että tää tulee mahtuu täällä vanhalla pakosarjalla ja näin tähän paikalleen, niin kyllä, tonne tehdään myös kannake. Mutta aloitetaan siitä, että minä nappasen ton pakosarjan ja turpon tosta veke ja jatketaan sen jälkeen. Noniin, nyt ois pakosarja irti ja sai tilaa tonne, että pääsee mallailemaan tonnekin kannakkeen, mutta voitais tähän väliin ottaa pikku tollain briefingi, että kuka mä oon ja mitä mä oon tehnyt ja näin. Tosiaan joo, Heimosen Eetu ja mä oon ajellut höntsädriftingiä tollasen ensi kesään taitaa tulla 5 vuotta. Vai tuliko jo viime kesään? Kumminkin noin 5 vuotta ja mulla on ollut tollainen E36 kompakti, joka oli alun perin M50 P25 ihan vaparina. Sillä mä ajelin 2 kesää ja sit mä rupesin sväppäämään M111 sinne tilalle, kun se M50 hajos. Ja toi M111 harrastus on lähtenyt oikeastaan ihan siitä, että tuossa velipuolella on myös sellainen 202, mitä se on rakennellut tonne höntsäpuolelle ja se on sille M111 ailee myös ja se on turpottanut sen ja näin ja sitten tuossa Anderssonin Janilla, Fat-Karakella, Makosen ukoista tutulla 202, niin silläkin on se M111, niin näitä on ollut tässä piireissä pyörinyt näitä 111 siinä. Tosta Vililtä löytyi sitten helposti yksi 2,3 litran 111 silloin aikanaan ja sit mä ajattelin, että no perkele, laitetaan se tonne kompaktiin ja niinhän me laitettiin. Ja se toimi ihan hyvin jonkin aikaa, kunnes 25 kesänä Makosan Invitational matsureilla niin räjäytin kangen pihalle sieltä ja se kompaktihan tuli oikeastaan mulle ihan ton Jani Anderssonin kautta aikanaan. Se vinkkas, kun minä vinkkasin hänelle, että pitäisi varmaan aloittaa höntsädriftinkin ajamaan, että tarvitsisi jostain auton ja se vinkkas sitten hänen friendiltään minulle auton ja mä ostin sen pois ja se lähti sitä rataa silloin 5 vuotta sitten. Mutta sitä ajettiin kompaktilla 4-5 vuotta aika lailla ja
taisi olla 4 vuotta, 4 vuotta ajettiin ja ensi kesään tulee 5 vuotta. Ja nyt viime kesään käytiin ajamassa Tykkimään jonkun verran, se on tuossa lähirata, niin sitä tulee kulutettua. Ja sitten käytiin tuolla Makosan Invitational Matsureilla, mistä kerroinkin tuossa äskettäin. Makosan Invitational Matsureilla ja Pesämäellä ja sitten käytiin Augustfesteillä Virossa ajamassa. Käytiin Vilinkaa siellä ja se oli oikein mukava. Porsche-ringillä käytiin syöttämässä, tehtiin siitäkin YouTube-video tonne meidän Krevin YouTubeen. Sieltä meidän autoporukan YouTubesta löytyy se. Ja muuta oli viime kesänä. No oikeastaan ajot jäi siihen Augustfesteihin. Piti vielä mennä kerran Tykkimäkeen, mutta mä vedin sitten käsijarrusta ja ajattelin, että säästelen renkaita ja rahojani sitten keväälle. Ja tarkoitukseen oli tossa niin talven aikaa vaan hipostella kompaktia parempaa ja vähän uutta puskuria ja tällaista pientä, mutta sitten tuli tämä tuli Marketplaceissa vastaan ja tuntui liian hyvältä ollakseen totta ja tällään tuli haettua Hollolasta ja sille tielle on jääty. Nyt on kompakti lyöty lihoiksi tässä talven aikana ja pitäisi tiputella toi M111 tonne paikalleen ja muutenkin niputtaa kuntoon, että tästä tulee sellainen katuauto kautta sitten millä käy ajamassa myös höltsää, että molempiin sopiva peli tulee tästä, mutta tää tulee jo kilpien väliin. Mulle ei toi 36 kilpien välissä ollut, niin kiva saada taas pitkästä aikaa, tai oikeastaan ekaa kertaa sellainen kunnollinen harraste katuauto. On mulla ollut Toyota Crowni aikaisemmin, mutta se oli sellainen enemmänkin vippipulti sen, niin tällainen vähän erikoisempi ja kiva tehdä jotain tällaista, mitä ei ole aikaisemmin tehty. Et sitä mä ton kompaktinkin kanssa vähän hain, että ei menty sitä perinteistä reittiä, että laitetaan se M50 ja turbo sinne, vaan mennään jotain muuta reittiä, koska niitä löytyy jokaisesta kolosta, niitä M50 turboja, niin vaikka ei tuolta nyt sellaisia teholukemia saadakaan, mitä jostain enää kutoskoneellisesta turbosta saadaan, niin onpahan jotain erilaista, niin mennään sille eteenpäin, että teho ei kummiskaan kaikki kaikessa, niin eiköhän me saada tuolla 350 sepallakin tää tankki kulkemaan johonkin, että kyllähän tää painaa vissiin 400 kiloa enemmän kuin toi kompakti, ainakin mitä tuossa nopea googlailin, niin eihän tästä mikään tykki tuu, mutta tulee kumminkin. Siellä voin tuosta selitellä vähän tuosta moottorista. Moottoris on tällä hetkellä se on vakiosisuskalut. Vakiosisuskalut, tämähän on siis M111 944, eli 2 litran kompuramoottori. Aikaisemmin mulla oli se 2.3 kompuramoottori ja se losahti sinne Pesämäelle, niin vaiheltiin siellä sitten tää 2-litranen tilalle. Tästä pitäisi odottaa varmaan aika lailla samoin teholukemia, ehkä vähän vähemmän vääntöä kuin vähemmän litratilavuutta, mutta ei ole niin justiinsa. Mä oon penkittänyt siitä 2.3 340 heppaa ja 450 newtonia vääntöä navoilta tuossa kompaktissa, niin tää on varmaan siellä aika samoissa. Tarkoitukseen olisi, ei nyt ensi kesäksi eikä vielä istutellaan tää moottori eka, mutta tarkoitukseen mulla olisi tossa kaverin luona niin toinen moottori myös, niin sinne istutella H-profiiliveivit ja blää, niin jos saatais se maaginen 500 heppaa vaikka pihalle sieltä, niin varmasti vie tällaista suorarinkoppaa oikein mukavasti. Koneen osisto, mitä tässä on, niin tää on vakiosisuskaluilla oleva kone. Siellä on kovat kannenpultit, 12.9 kannenpultit ja tuplavenojouset, mille on tehty billettiretainerit ja aluslevyt. Ne tuplavenojouset on M50 V25 Nordmanoksesta. Niin kestää kierrättääkin vähän
paremmin, että mulla on ollut siinä 7 tonnissa tällä hetkellä toi rajoitin ja sitten ohjaa Maxeku Sportti ja sit mulla on ollut täällä tällainen 3.5 Holsetti, mikä on Lensulta aikanaan ostettu. Joku vanha omistaja on tän Lensulta ostanut ja yritti tehdä hukkaportin paikkaa pikkasen huonoon kohtaan. Nyt se on vähän paremmin tossa kyljessä. Ja sitten on Ryytin Osmos Performance Partsin tekemä pakosarja. 4/2 tää on jaettu, niin jaettu pesä, niin 4/2 sarja. Ja sitten tää tulee 3 tuuman rosteri koko putkel downpimpista lähtien ja tuossa äsken mallailin ennen kuin mä otin ton turpon pois tuolta, niin käy toi vanha downpipekin suoraan tuohon paikalle. Ei tarvitse sitäkään lähteä muokkaamaan millään tapaa. Se vaan, että mulla oli ennestään, vaikka kuinka tykkäsin, niin oli toi hukkaportti tosta pellistä läpitte. Niin ei oikein varmaan toi katsastusmies tykkää, jos se vielä tulee tosta pellistä läpitte, niin pitää laittaa se tonne downpipeen, niin sitä joutuu sen verran muokkaamaan, mutta ei se mitään. Niin joo, mitäs muuta tästä autosta? Tää on jonkun jäämä projekti kesken, niin mä epäilen, koska täältä on konehuone on maalattu oranssiksi ja ovien välit. Tää on alun perin ollut tällainen champagnean väriin auto. Champagnean väriin. Mä en tiedä mitä tässä on ollut homman nimi. Jos jollain on tietoa, niin rekkari oli muistaakseen KOJ, Kalle, Olavi, Jarkko 370 vai 371. Kumminkin, jos jollain on tietoa, niin saa kertoa. Niin tää on jonkun jäänyt projekti kesken. Mä en tiedä mitä täällä on tehty. Mitä täällä on tehty, mutta tää on massattu tää pohja. Pohja on massattu. Kauttaaltaan oikein hyvässä kunnossa. Tuo massa on myös aika puhdas, niin musta tuntuu, että tällä ei ole ajettu sen massauksen jälkeen hirveän. Mä en ole löytänyt vielä mistään minkäännäköistä pahempaa ruostetta. Ei ole ruostepaikkoja ei tunnu löytyvän mistään. Tää on aivan kivikova pohja ja mitähän muuta tästä nyt sit kertois. Tämmönen tää on. Mulla on niin kävin tosta shoutout Putte Evert Lappeenrannasta, niin kävin hakemassa kytkin ja jarrupolkimet. Tämähän oli automaatti alun perin, niin tarvi sellaiset ja sain myös Putelta ovet ja konepeltiä sun muuta ja tuolta tollasen puskuriin ja jarrutehostajan ja kytkin työsylinteriä sun muuta, niin kiitokset hänelle. Mä ajattelin, että niitten etsimisessä menee jonkin aikaa, mutta ne löytyikin helposti. Tänne on tosiaan musta nahkaisisusta tulos. Maalataan jossain kohtaa nuo koelaudat ja sun muut. Et mustat nahkapenkit mulla on tähän ja näin. Niin. Eiköhän tästä ihan peli saada. Niin joo, löytyyhän mulla tällainen plenumikin tonne imupuolelle, missä on tollainen Bossin sähköön kaasuläppä ja tuolla on 1200 suuttimet ja kun E85 ajamme, niin Tuomas Vartiala teki ton mulle. Se on tehty käyttäen vanhaa alumiinista vakio imusarjaa hyödyntäen, otettu siitä se laippa ja sitten tehty tollainen plenumi. Tuo on ollut oikein jees peli ja mukava race car partsi. Niin sellainen. Ja mulla on jotain idiksiä tähän keulaa, millä me täytellään tätä aukkoa tästä, mutta siitä on enemmän ollut tuolla TikTokin puolella, niin jätetään ne vielä täältä YouTubesta pois. Niistä tulee kyllä jossain kohtaa videota, mutta jatketaan näistä kannakkeiden teosta nyt. Joo, tosiaan, tekasin tossa nopea tollaset
kannakkeen alut, niin noista on sit helppo lähteä vetää tuohon koneeseen kiinni. Tuohon tulee vielä yksi putki ja tää putki leikataan vinoa tosta päältä, niin on helppo laitella mutterilla sitten kiinni. Niin tollaset alut sinne nyt nopeaa tekasiin ja tosta pääsee jatkamaan. Niin mie tekasen noin väliputket vielä tohon, niin katsellaan sit lisää. Semmoset. Ei kauneimmat, mutta ei oo tekijäkään, niin eiköhän ne pelitä. Tällaiset samantyyliset mulla oli BMWssä ja ne todettiin oikein toimiviksi. Tällaiset putkimallit ja mie nykäsen noihin seuraavaksi vähän kilikalia päälle ja katsellaan sit, miltä ne sit näyttää. No niistä tuli sellaset mustat, niinkö kuusaalla kuuluu ollakin ja eiköhän ne pelitä. Nehän ei mihinkään täältä konehuoneesta näy, niin kunhan toimivat ja eivät mene rikki, niin ne on oikein hyvät. Mut mie annan noitten tosta yön yli kuivahtaa ja katsellaan huomeen, että miltä ne näyttää. Päivää! Tosiaan noi kannakkeet on nyt kuivanut ja heittelin ne tänne paikalleen. Laittelin tohon myös hollille ton pakosarjan turponkaa ja downpipein, niin nekin sopii sinne oikein hyvin ja lain helppousen tässä viehättää, koska noi on samat kuuman puolen tavarat, mitä mulla on ollut 36-sessakin, niin ne sopivat sinne. Mutta eiköhän tää jakso ala olee tässä. Ensi jaksossa voitais katsella vaihteiston kannaketta. Ja heitä kanava seurantaa, jos tykkäsit, ja kerro tuolla kommenteissa, että mitä sä haluaisit nähdä tästä vehkeestä lisää. Mä tuun varmaankin tän dokumentoimaan kautta altaan tänne, niin joo. Mut katsellaan ensi jaksossa. Moro! Ja